Varkaudesta kotoa.
Katoreituri on kaikki.
Petri tuo sulle tulijaa. Niin, nyt se lupa. Aga no ma mõtlesin, no kuidas saab sõita sellega, et meil on siis valikud kätte saanud selle valitsuse autoga, et
Change react.
Ollaan sitä nyt vähän enemmän. Ei. 140. 140 kilometriä. Saman tallin, nehän on Nurmisen veljekset, tai Nurmiset, ihan Nurminen ja nää, niin nehän on voittanut aina. Sitten tulet se sponsoroimaan sitä, jos sanot... Ostaako sen talon, niin... Mä sanoin, että... Kumpaa oli, joo. Siinä oli se juttu, ja kato mä. Eikö sä ajoit sen tyhjäksi, koska siellä oli vielä tippa, kun sä sait sen käteen. Koska mähän en oo alkoholisti.
love.